Porkkanalettuihin tarvitset 2 porkkanaa, 3 desiä maitoa, 2 desiä vehnäjauhoja, 2 kananmunaa, 2 teelusikallista sokeria ja ripauksen suolaa. Aloita kuorimalla porkkanat ja leikkaa kannat pois. Raasta porkkanat hienoksi raasteeksi. 2 porkkanasta tulee noin 3 desiä raastetta. Sekoita kaikki ainekset keskenään ja anna taikinan myös turvata 10-30 minuuttia. Itsellä oli käytössä tällainen valurautainen pannu ja se tarvitsee vähän enemmän rasvaa, mutta letut voi myös hyvin paistaa teflon pannulla. Tästä taikinan määrästä tulee noin 25 kappaletta pikkulettuja. Alenna lämpötilaa, jos letut ovat hieman liian tummia. Savulohi täyte on herkullinen näiden lettujen kanssa. Pilko 1 salotti, sipuli tai punasipuli täytteeseen. Katso, ettei lohessa ole ruotoja ja jätä myös osa lohipalasta koristeluun. Sekoita noin 2,5 desiä crème fraîchea, lohi, silputtu sipuli ja lisää siihen myös tuoretta tai kuivattua tilliä, sitruunapippuria ja vähän sitruunamehua. Tarjoile aamupalaksi, lounaaksi, välipalana tai juhlavana aamupalana viikonloppuna.